toisessa nurkassa. Jarno Hietalahti, 79 kiloa lihasta. Rasvaprosentti 4,5. 24,5. Eli täyttä lihosta. Lättiä ei näy siellä ei täällä. Ja vatsalihakset voidaan näyttää yleisölle. Noin. Sieltä näkyy. Oikeassa kulmassa Puusaaren vanha visuaari. Ani Puusaari, jonka juomamiehenä toimii tänään Kalliokosken vanha kusipoika Kusi Jussi. Jussi on tänään otettu mukaan, koska Arilla on tehty juuri maksalaukku, tai siis maksan leikkaus, ja Ari maksa ei tehty tänä iltana viinaa, joten Jussi hoitaa hänen juomapuolensa, mutta Ari heittää. Maksaa. Ja kotteja lukutki maksaa, kotteja kätellä toisianne. Pitää kätellä, pojat. Tuon nimi, kätelkää, olkaa voi kun on ystävällisen näköistä porukkaa ja kaikkea. No niin. Ja sitten maailmanmestaruus kultaottelussa. Viime vuoden pelien lopettaja Riku Kauppinen, 82 kiloa. 82 kiloa pelkkää juomatilaa. Lihakset on poistettu tässä nurkassa. Ja pienessä nurkassa seisoo Elämä Vanholahti. 71 kiloa pelkkää lihasta ja luuta. Lättiprosentit on todella pienet. Olemattomat. Vastustajat, kätelkää. Kätellään vasemmalla kädellä, kun mä oikealla kädellä. Ja ottelu! Ottelija